Moikka vaan Akuankan tilaajat, tubettaja Ronipak tässä näin ja mä oon tänään menossa Akuankan toimitukseen, joka on itse asiassa juuri tässä vieressä. Vähän tutustumaan meininkiä ja haastattelemaan myös Kari Korhosta, Suomen ainoata Akuankan piirtäjää. Joo, mennään sisään. Näin Akuankka syntyy munasta. Spoilers. Mulle läskättiin käteen ensimmäisiä painoksia tämmöstä DuckTales-sarjaa, jossa akut, tuput, huput ja luput on vähän piirretty eri tyyli, joka on sinänsä aika hurjaa, koska kuitenkin miettii Akuankkaa, niin kaikki me ollaan kuitenkin totuttu näkemään Akuankkaa ja niitä muita hahmoja tietyn näköisenä, niin se, että niitä lähdetään vähän muuttamaan, on aika riski, mutta pisteet Disneyltä, että uskaltaa lähteä vähän uudistaa asioita. Te varmaan kuitenkin haluatte nähdä, että mitä täällä sisällä oikein löytyy, joten eikä vähän kurkata. Niin kuin näkyy, niin tämä design on ehkä vähän tämmöistä kulmikkaampaa, etenkin näiden päät ei ole enää pyöreitä, vaan tommosia vähän neliönmuotoisia. Tässä lähes tosiaan ensimmäinen tarina on tätä DuckTales-sarjaa tai tyyliä, ja sitten tämä jatkuu myöhemmin perinteiseen tyyliin, ja tässä on myös aina mukana taikaviitta takuu, eli aina löytyy taikaviitta tarina, halusit tai et. Tsuk, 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 tsuk. Kaikki on sujunut tähän asti rauhallisesti. Aloitamme laskeutumisen. Ja tästä DuckTalesista tulee myös sarja neloselle telkkariin. Ja niin kuin Roopeankaan sanoisin, ootas missä se on. Hetki pieni. Toivottavasti näitä ei pidä olla missään järjestyksessä. Roope Sedän sanavaraston mukaisesti nämä DuckTalesin tarinat on täynnä päivän sanaa, eli seikkailua. Eli nämä on etenkin seikkailun ystäville. Nyt meiltä löytyy täältä Kari Korhonen, Suomen ainoa Akuankan virallinen piirtäjä. Monta teitä löytyy maailmalla, joka saa laillisesti piirtää? Kyllä meitä kai muutaman kymmenen on. Ja monta vuotta saat niitä piirrellä? 106. Ei kun 25. Joo, 106 vuotta. Pitkän aikaa. No mikä on sun lemppari hahmo? Tänään se on Akuankka, koska mä haluan takaisin nukkumaan. Se on tavallaan aikaisin tänne. 10:ltä ollaan jo liikenteessä. Se on kahdelle artistille aika, aika liian aikaisin. Mutta minkälainen on normaali työpäivä Akuankan piirtäjälle? Niin, se on hyvä puoli, ettei tarvitse välttämättä nousta kauhean aikaisin. Jos ei sama juttu tässä tubettamisessa. Niin, niin, kyllä, kyllä. Mutta siihen hyvät puolet sitten loppuukin. Ei kun, niin, ei vähän sama se juttu. Se on oikeasti tosi hauskaa. Piirtämispäivänä mä teen sellaisen 4-5 tuntia puolesta päivästä eteenpäin ja sitten otan päivätorkut ja syön ja illalla teen toisen 4 tuntia. Sitten se alkaa olla jo siellä 10-11 maissa, kun pääsee tuon huonolta pois. Eli onko kaikki sun piirtämät tarinat sun keksimiä tarinoita kanssa? On. Joo, mä vieläkin kirjoitan vähän enemmän kuin piirrän, eli joskus teen jonkun jutun aina jollekin muullekin. Okei. Okay. Toi varmaan tulee jollekin yllätyksenä, että varmaan moni luulee, että tarinat otetaan jostain ja sitten vaan piirrätte, mutta se menee niin päin. Joo, meitä jotka käsikirjoittaa ja piirtää, meitä ei itse asiassa kauhean monta ole. Mistä sait ideaa, että voisi alkaa piirtelemaan Akuankkaa? Mäkin muistan joskus aikanaan, mä yritin piirtää ja katsoa, olikohan se netistä sitten jotain tutoriaaleja, että miten pitää eka piirtää joku ympyrä ja sitten pitää alkaa siitä kehittää niitä juttuja. Niin. Mä päätin sitten, että se ei ole mun juttu. Mä siirryin johonkin muihin hommiin. Mutta mistä sulla lähti? Mä olin raivoisa nörtti silloin. Olen varmaan vieläkin, mutta sarjakuvat oli kova juttu. Niin sillä tiellä sitä kai ollaan. Pilattiin hyvä harrastus. Tehtiin sitä työ. Niin. Silloin aina hommat menee pieleen. Sitten tulee työ. No mutta Kari, minkä takia Akuankkaa kulutetaan Suomessa niin paljon verrattuna moneen muuhun maahan? Ja se on siksi, että se on loistava lehti. No mutta minkä takia muissa maissa sitten ei ymmärretä sitä? Siis jos ajattelee sitä, että siis mitä kaikkea Akuankan hahmolla tapahtuu ja koko ajan sille käy ikävästi. Sitten se kuitenkin jaksaa joka aamu nousta sängystä, joka on kauhean suomalaista mun mielestä. Niin, että se on vaan sattunut olemaan hyvin tarkka kuvaus suomalaisen elämästä. Ja niin, sen takia siellä se on sisua. Ihan nyt kun Suomen 100 vuotta on kerta vielä, niin pitää sanoa, että Aku on suomalainen. On sillä vähän sinistä ja valkoistakin värimaailmaa niin kyseisessä hahmossa. Selvä. Kiitoksia erittäin paljon tästä haastattelusta. Kiitoksia. Ja tämä on tälle ihan erikseen. Me tuossa vähän juteltiin, että jos se olisi vaan mahdollista, niin voisiko musta piirtää jonkun tämmöisen ankkavin hahmon? Ilman muut. Loistavaa. Oi vitsi. Lapsuuden unelma. Joo, mä oon ainakin valmis. Okei. Joo. Annetaan palaa. Ensi mun pitää miettiä, että mikä selän sä olet. Joo. Musta se on tehtävästi ankkojen sukua. Ja ihan ankkalennassa muuten oikein mitään muuta aukkoja kuin ankkoja, sitten niitä koiria, eli niitä luppakorvia ja sitten sikoja. Ja sika mä en ainakaan haluaisi olla.
Olisiko se siinä? Tunnistatko se siitä itse? Kyllä mä tunnistan. Mulla on vähän tommonen pitkä naama, niin se näkyy kyllä tossa. Saaks vielä nimmarin johonkin? Totta kai. Siis voitteko te kuvitella? Itse Kari Korhonen piirs musta Akuankka-hahmon. Voi kuitenkin olla, että Roniankka ei tulla vielä näkemään Akuankan tarinoissa. Mut kuka tietää? Ehkä joskus. Mutta enköhän mä lähden nyt kuitenkin häiritsemästä täältä näin. Otan tän Karin piirustuksen mukaan ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa.